painostusta Suomen alueelle, mutta mainiksi tämäkin menee. Egli kääntää maalille. Siinä on vapaa välissä. Ja on kyllä tyylikäs maali. Se ei tule eteen. Se lähettää Tippelin ja sinne menee. Sinne menee irti kiekosta ja sveitsiläisyleisö se huutaa. 4 minuuttia torjuu. Ja nyt Markkoville se turnauksen avausmaali pitäisi saada. Ville Heinola viivassa levittää Jokiharjulle. Jokiharju pistää raukaan ja sinne menee. Nyt menee sinne. Siellä päivystää Aleksander Markkon maalilla. Jatkettuu sitä Längiestä. Ja sitten tulee Konsta Helenius. Ja Helenius pistää maalin eteen. Ihana maali. Ihana syöttö. Ja Aleksander Markkov. Keetojen jäälle. Ja häneen tuossa luotetaan. Roget pistää nyt on paikka. Ja Ken Jäger iskee. 3-2. Sveitsin